panssarijunan äkillinen ilmestyminen ensimmäisen pataljonan rintaman eteen häkellytti aluksi paikalla olevat puolustajat. Sattui nimittäin niin, että junan ensimmäisistä laukauksista haavoittui suomalaisten tulen johtue, joten juna aluksi ei voitu ahdistaa tykistöllä eikä ampua tarpeellisia sulkuja hyökkäävää jalkaväkeä vastaan. Onneksi kuitenkin osui paikalla olleen panssarin torjuntatykin ammus panssari veturin ainoaan arkaan kohtaan. Veturin höyrykuvun panssari sattui nimittäin olemaan pari tuumaa liian matala, ja onnekas panssarin torjuntakranaatti pyyhkäisi juuri panssarin harjan yli katkaisten höyryputken, jolloin juna silmän räpäyksessä tuli liikuntakyvyttömäksi, koska pannu tyhjeni höyrystä. Samassa mylläkässä toinen onnekas granaatti löysi tiensä etumaisen taisteluvaunun kapeasta aukosta, iski sisällä olevaan käsikranaattilaatikkoon, jonka räjähdys yhdellä kertaa teki selväksi vaunun miehistön. Toisen taajemman taisteluvaunun miehistö säikähti näistä vastoinkäymisistä siinä määrin, että livisti tiehensä suomalaisten tulen seuraamana. Näin juna jäi tyhjänä seisomaan linjojen väliin, ja koko rytäkkä oli kestänyt vain kymmenisen minuuttia. Saavutus oli operatiivisesti huomattava. Ja sotasaalina muun muassa komea käyttökelpoinen panssarijuna. Ainutlaatuinen tapaus tällä suunnalla. Luottavaisena ja rauhallisena valmistautui rykmentti seuraavaan tehtäväänsä, rynnistykseen itää kohti. Yhtä vain puuttui. Divisioonahan oli vaihtunut. Esimiehen kiitos saavutetuista tuloksista.